Haluatko suunnitella oman puutarhan, perustaa kasvimaan vai vain luoda alueen rentoutumiseen? Katso siis tämä video ja opi, kuinka voit luoda oman ilmaisen virtuaalipuutarhasi verkossa. Katsotaan ensin, kuinka tontti piirretään. Klikkaa Uusi projekti -painiketta. Voit luoda minkä tahansa muotoisia tontteja. Valitse vapaamuotoinen tontti ja piirrä haluttu muoto käsin. Sulje ympärys klikkaamalla aloituspistettä. Jos haluat tehdä piirrokseen muutoksia, valitse ankkuripiste ja siirrä se uuteen sijaintiin. Jos alueesi on suorakulmio tai neliö, voit käyttää yksinkertaisempaa menetelmää. Klikkaa Uusi projekti -painiketta ja valitse suorakaiteen muotoinen tontti. Syötä mitat ja klikkaa Luo. Voit zoomata sisään ja ulos käyttämällä näytön alareunan plus- ja miinuspainikkeita tai hiiren rullaa. Jos haluat siirtää tonttia näytöllä, valitse se oikealla hiiren painikkeella ja vedä. Siirrytään nyt maaston asetuksiin. Avaa pinnat välilehti ja valitse sopiva tekstuuri. Vedä tekstuuria niin, että se peittää koko alueen. Lisää suunnitelmaasi talo. Mene Rakenteet välilehdelle ja valitse haluamasi rakennus. Sijoita se paikoilleen ja säädä mittoja. Sivun yläosassa oleva paneeli näyttää talon mitat ja pinta-alan. Käytä sitä viitteenä taloa asetellessasi. Katsotaan nyt, kuinka puutarha suunnitellaan. Aseta suunnitelmaan kaikki kohteet, jotka haluat nähdä tontillasi. Voit lisätä kasvihuoneen, paviljongin tai autokatoksen. Jokaista kohdetta voi säätää tai kiertää, jotta saisit sille oikean kulman ja koon. Voit lisätä suunnitelmaan niin monta istutusaluetta kuin haluat ja alkaa heti suunnitella, mitä kasvatat. Varmistaaksesi, ettet unohda valintojasi, käytä erikoismerkkejä. Näihin kukkapenkkeihin istutamme esimerkiksi porkkanoita ja mansikoita. Kasvihuoneessa on kurkkuja ja tomaatteja. Seuraavaksi järjestellään marjapensaat. Jos haluat lisätä useampia identtisiä elementtejä, käytä Kopioi toimintoa. Luodaan lopuksi rentoutumisalue. Lisää uima-allas valitsemalla mieleisesi katalogista. Aseta 2 aurinkotuolia altaan viereen. Suunnitellaan nyt puutarha. Ensin asetamme puut paikoilleen. 1 puu ja 1 havupuu. Lisää sitten kukkapenkit. Lisätään myös muutamia pensaita, jotka toimivat aitana. Tällä pihasuunnitteluohjelmalla voit myös lisätä projektiin polkuja. Katalogista löytyy yleisimmät tekstuurit, laatat, puulaatat ja mukulakivet. Lisää nyt projektiin muita elementtejä, pöytäpenkkeineen, grilli ja keinu.
Lisätään lopuksi aita. Valitse katalogista mieleisesi aita. Voit myös erottaa alueen, joka on osa kasvimaata. Jos haluat muuttaa kohteiden kerrosjärjestystä suunnitelmassa, käytä sivulla olevia nuolipainikkeita. Kun olet valmis, tallenna tulos. Kokeile kaikkia työkaluja ja suunnittele puutarhasi tänään puutarhan suunnitteluohjelmalla.